Joo, no niin. Lämmit tulee. Terve. No niin, tässä aloittelen näitä puita tähän tekemään. Tuolta aloittelin on. Tämmöstä. Tuossa katoin äsken, että niin iso puuta on, että me ruppen tuota pitää vettä jolla pois tuolta noita tuolta alta. En kehto pätkiin, niin paljon pätkiin mä joutuis noita. Tämmöstä tiellä on. Raskasta on tämä tuore puu. Tämmönen nyt tässä, niin me vajaa suoraan. Suoraan vajaa sinkin otan tuolta vaan traktorin perään ja vajaa suoraan. Sama tämä tässä on. Ja tuossa entäs. Me vajaa niitä isompia pois tieltä. Tuossakin on semmonen oksa, että en sit tuolla. Mietin sille, me pitkällä sinkilevä ja minulla oli vintsi, ei oo. Lähetään massikka tankkoamaan. Nyt niin meni pilivä ja äsken niin aurinko paistoi kirkkaalta. Kirkkaalta taivaalta. Joo, tuossa tätä tietä kahvajin lavantana. Lavantana on tuu tiepäjin tuosta. Jotta yhden aikaa olisiko ollut. Kahden aikaa, yhden kammelillä se oli. Piti sille, että me traktorilla jää suoraan tänne nämä. Ikka tota ei. Kyllä siis sorro var tullut tuossa. Ja läkki jäävi, mutta ei oo tähän hattään mulla näitä koneita. Pitää tehdä käsin. No nyt on dieselli tämä. Laitetaan tää 20. Kaksikymppinen on tätä kallista. Viitussa laskin tuota, että niin vähän minä sieltä siinä, että viihattaisin en kehtä ruveta. Että niin vähän sieltä siinä, jos ottaisin pöytä ottaisin tuohon. Niin. Se menee kuliski muuan, niin se raha sitten mennään. Joo. Tankattaa vähän tuosta, niin mie vaan teet siihen. Mä otan 20 kaikki tän. Niin mie vähän voita sinä. Mä vaan tältä kallista käyttää. Kallista käyttöä, ei mene niin paljon voita. Thank you.
vähemmän näitä tämä. 50 litraa menee vuosi. Talouden. Se meni nopeasti. Tepoilta kun minä keemassa. Viime torstaina Tepoilta otin. Vähän sinne asti asia. Se alkaa olla hinnan kyroissa. Hinnan kyroissa on bensat ja dieselit ja kaikki alkaa olla. Tuo välissä tuossa pitää. Ei kolise. Joo. Joo, tämmöstä. Sä pudottaa valot pois, niin vielä lähden. Minkälle. Ja vähän myöhemmin. Tässä on taas inkki. Tässä on minun tämä. Tässä on talia. Tämä ei petä. Kymmenen milli sinkki tämä on. Tällä on hyvä vettä. Mennyt ryökänä tullut tuolta. En tarvitse pätkiä niitä tuonne mehtään. Joo. Viha asti pois. Tuohon kun laittaa, niin on hyvä. Ei nyt pelkästään kestä sinne, niin ei kestä. No niin. Pirivemmän. Palat. Ilähän tuonne. Käyn vaikka kahville tuossa ensin. Katsotaan sitten, miten käy. Kahdataan palaamistyö. Noniin. Joo, pani hangon perään tuossa ja rupesin vetelemään. Poita vetelemään. Tässä on tämä. Vie suoraan tuonne sen nyt. Mie pan tuon mukaan vielä tuohon kylykkeen. En mie noita jakso käsin vettä. Mie pan tuon kiinni tuohon vielä. Taaksepäin otan traktoria vähän, jotta ylttää tuon. Samaan nippuun. Joo.
tää toinen puu. Ei. No niin. Ajetaan nuo ensin tuonne. Täällä on vielä vähän ihme. No. Tullaan pimmeä kohta. No, lähettää nuo jaumaan. Voitetaan. Antaa vain tietä kaivua. On kaivua tietä, mutta metri riittää. Tähän.
sitten tähän. Muutti tässä. Hanko noussut ihan taivaalle. Noussut alemmalle. Anna vaan kaivua. Heinä kasvua. Kyllä ne vähän hiekkaita, mutta ei niitä ole tarkoitus. Vielä pätkikkä tarkoitus vielä. Ensi kesänä sitten. Ottat sieltä. Nyt on jo, työjohto on muuttunut tänne. Tuonne veteen löi hirsiä tuolla. Työjohto on muuttunut. Työjohto on muuttunut. Joo, en vedä enempää. Tuosta vedin nyt nuo. Hyvä ihminen tiukassa tuota pohjalta vettä pois. Hyvä ihme. Tiellä on lisse. Tässä on lisse. Tiukka oli vette. Yhtä puuta veti lyhentää, mennäs kuattu nurin tukki. Joutui lyhentämään sahalla, mutta mielehän nyt syömään. En muista ruoan nimiä enää. Joku keitto se oli. Joo. Kiitoksia. Olitte mukana. Joo. Mielehän ilto istunut. Kiitoksia kaikille tuota. Pallaillaan. Ja huomenna ajan lisseen. Ajan nuo puut, mitä tänäpänä tein tuolta. Joo, mutta ei muuta. Moikka.